Heipä vaan hei. Sehän on pääsiäinen tulossa ihan justiinsa ja sitä vartenhan pitää tehdä tämmönen jonkinlainen tämmönen niin kuin munavideo. Tein joskus vuosi, kaksi, kolme sittenkin jonkinlaisen tämmöisen pääsiäismunatestivideon ja ajattelin, että nyt tehdään taas pitkästä aikaa, koska videota tehdään aina pitkästä aikaa. Minulla ei ole mitään rairuohoa nyt täällä, kun vaikka se pääsiäisen kuuluu, minulla on tämmönen joku rehu täällä, näin aloe vera. Ja koska ei ole mitään pääsiäispupua, kai sitten täällä on vaan joku random tämmönen keltainen mölli tuossa meillä mukana. Meillä on täällä nyt neljänlaista munaa. On löytyy NHL-munaa, löytyy, onko tämä sitten, joo, Paw Patrol, onko tämä ryhmä hau-hau-munaa, koiran munaa. Sitten löytyy Star Wars-munaa ja tietenkin löytyy sitten vielä ihan perinteistä muumimunaa. Me voitais lähteä liikkeelle vaikka tästä ryhmähausta täällä. Eli ruvetaanpa katsomaan, mitä täältä sitten löytyy. Jaha, sieltähän pullahti joku. No, suklaallehan se näyttäisi vähän niin kuin maistuvan, kyllä. Joo, näin siinä. Mikä, ihan se on perinteinen suklaamuna. Jaha, minkäslainen on koiran... Mitä tämä aukee? Koiranmuna. Huhu, halo. Noniin, sieltähän se lähti. Mikä tämä on? Onpa tylsän näköinen. Mitä? Mulla on tässä tämmönen kehikko, josta pitää nostaa pystyyn tää juttu, mikä on tässä. Joo. Sitten, siinä laitetaan renkaita tai jotakin, mitä ikinä nämä nyt onkaan. Mätkitään tänne siis alle piiloon. Joo, tästä tulee tosi nätti. Noin. Sitten siihen pistetään joku tämmönen kuomu päälle. Kummin päin? Näin päin. Aha, toi on niinku vissi joku ratti olevinaan tuolla. Sitten on tällainen. Se tulee tohon. Siihen laitetaan tämmönen tarra. Tuleeko tarra niinku molemmille puolelle? Tää ohje on niinku vaillinainen. Tää ei riitä nyt joka paikkaan tää ohje. Tuleekohan tää tarra? Kai tää sitten tulee niinku kummallekin puolelta lätkää tämmönen tarra. Vähän irti! Noin. Sinne. Töttörö. Noin. Ja rubble. Tää on rubble. Hän on rubble. Ehkä hänellä on jotakin... Trouble hänen elämässään. Siksi hän on tällainen. Ja siihen sitten toinen. Noin. Ja se tulee tähän näin. Noin. En tiedä, mikä tämä lippu on. Tälle ei näytä mitään paikkaa, mihin tämä niinku tuulisi. Joten en tiedä. Mutta tämä on tämmöinen joku... Joo, se oli aika hieno. Sitten lähdetään liikenteeseen. Otettaisiko me seuraavaksi toi NHL-muna sitten vaikka tuohon noin. Noniin. Johan alkoi lyyti kirjoittaa. Jotain meni lattialle, en tiedä. En tiedä, onko tämmöisen jääkiekkomainen maku tässä jotenkin. Mitä tästä tuli? Mä oot. Sain Stanley Cup sormuksen. On hieno. Mahtuu En uskalla pistää mihinkään, kun ei tiedä mihin mahtuu. Mutta hieno. Kyllä. Olisi voinut saada kaikkea muutakin, mutta sainkin sormuksen. Täällä esitellään vaan niinku tämmöisiä riipuksia. Ei tässä niinku sormuksista puhuta mitään, mutta tää sormus on tämmöinen spesiaal. Saanko me nyt ihan niinku spesiaal munaa? Näin kovin spesiaali makunen on kyllä, joo. No sitten seuraava Star Farsi. Otetaan siihen sitten tuntumaan vähän. Joo. Siinä ei paljon jedit ja shitit auttanut. No. Se on sama makuisia kuin ne aikaisemmatkin. Ne ruskeita. Joo. Ihan niinku tosi. Oh, siellä on lattialla jotakin. Munahan siellä. Jaha, no mitäs täällä sitten on? Okei. Okay. Ah! Mikä? Täällä on joku Yoda. Mikä tää? Paistinpannu. Disco Volador. Nämä nyt tähän näin. Sitten tähän esitetään tuo Yodan naama. No se tietenkin repes vähän. No niin, kuinkas muutenkaan? Noin. Mitä? Mitä mä nyt tällä pitäisi niinku tehdä? What? Tästä jotenkin taittaa. En ymmärrä, koska tuossa näkyy niinku... Tää on erinäköinen tässä kuvassa. Tuossa on tämmönen joku ihme tommonen. En niinku käsitä. Ja sitten tää osa on niinku tämmönen. Mitä täällä tehdään? Jeesus. Joo. Ja viimeisenä, eikä muutenkaan mitenkään vähäisimpänä, muumimuna. Aha!
Sieltähän jotakin singahti jonnekin. Mitäs meitä täältä paljastuu? Tää on tää tyyppi! Mitäs tyypin muna maistuu? No yllätys, yllätys, ihan samanlainen kuin noin muutkin. Tää on tää tyyppi. Mikä tää nyt on? Tiitukki, papuppi, tiivitaavi. Mikä? Eikö tämmönen joku tuutikki, töytikki ollut? Tämmönen näin. Oi että, miten kiva. Se onkin oikein hauska. Täältä tulee kaikenlaisia muumiahmoja. Joo, kiva. Tuutikin muna oli semmonen jo. Eipä siinä sitten muuta kuin oikein hyvää pääsistä kaikille ja syökää sitä munaa ja nauttikaa ja älkää unohtako paskaa. Tsemppiä.